tänään lukuvuorossa Hirviön aarre. Zethin kuhisevassa, tornien komistamassa kaupungissa oli käynyt toteen se, mikä ennemmin tai myöhemmin tapahtuu kaikissa pääkaupungeissa. Ja vaikka Zeth sijaitseekin planeetalla, jolla asustaa outoja eläimiä oudon kasvillisuuden keskellä, tapahtuma ei poikennut siitä, mitä voisi tapahtua Lontoossa, Pariisissa tai muissa tuntemissamme hallintokaupungeissa. Eräs vanha, ovela virkamies oli luihut aikeensa taitavasti salaten onnistunut ryöstämään valtion kassan. Rahakammioon ei ollut jäänyt jäljelle ainuttakaan kiiltävää frulderia, vaan lukittua huonetta koristivat enää hämähäkkien ivaliset seitit. Kun Zethin, Kiphath, Yalden astui kammioon ja totesi tapahtuneen, paikalla oli vain muutama laiskanpulskea rotta tuijottamassa häntä pistävästi kuin jotain vierasta ilmestystä. Tilikirjaa ei ollut päivitetty sen jälkeen, kun vanha kirstunvartija Kishan oli kuollut monta kuun kiertoa aikaisemmin. Ja Yaldenin epätoivo oli suuri, kun hän löysi odottamiensa rikkauksien sijasta pelkän tyhjän kammion. Lattialaattojen raoista kurkistelevien otusten välinpitämättömyys ei tarttunut häneen. Oli tapahtunut suuri onnettomuus, johon oli löydettävä viipymättä ratkaisu. Hänen oli mentävä Ornin puheille, ja Orn oli ihmeellinen, pelottava olento. Epämääräisestä taustastaan huolimatta Orn oli Zethin todellinen hallitsija. Se oli selvästikin suuren tyhjyyden asukki, mutta ilmestynyt Zethiin eräänä yönä ja joutunut Shamith-pappien vangiksi. Sen äärimmäisen vieras ulkomuoto yhdistettynä luontaiseen jäljittelykykyyn tarjosi pyhien veljien mielestä suuria mahdollisuuksia, ja he päättivät tehdä olennosta Jumalan ja oraakkelin, jota varten perustettiin uusi veljeskunta. Sen tehtävä oli palvella jumaluutta, ja siinä samalla neuvoa, millaisia ennustuksia sen tuli kertoa ja millaisia vastauksia antaa. Kuten Delfoin ja Dodonan oraakkeleista eräässä myöhemmin syntyneessä maailmassa, Ornista tuli suuresti kunnioitettu vastausten antaja ja arvoitusten ratkaisija, eikä se perimmältään eronnut edellä mainituista, vaikka se elikin äärettömän paljon aikaisemmin vanhemmassa maailmassa, missä kaikki oli mahdollista. Ja nyt Yalden, joka ei ollut oman aikansa ja planeettansa uskomusten yläpuolella, asteli kohti tarkoin vartioitua ja ylellisesti sisustettua salia, jossa Orn mietiskeli ja toimi pappien merkkien mukaan. Kun Yalden näki edessään salin ja sen sinitiilisen tornin, hän joutui asiaan kuuluvan hartauden valtaan ja astui sisälle rakennukseen soveliaalla tavalla, joka osoitti kuuliaisuutta, mutta teki etenemisen perin hankalaksi. Jumalolennon vartijat hyväksyivät tapojen mukaisesti hänen nöyrän sisääntulonsa ja rahallisen uhrinsa, ja vetäytyivät paksujen verhojen taakse sytyttämään suitsutusastiat. Kun kaikki oli valmista, Yalden lausui tapoihin kuuluvan rukouksen ja kumartui syvään eksoottisin jalokiviupotuksin koristellun tyhjän korokkeen eteen. Rituaalin mukaisesti hän pysyi hetken alistuvassa asennossaan, ja kun hän taas suoristautui, koroke ei enää ollut tyhjä. Sillä lepäsi suuri, lihava, lyhyen harmaan karvan peittämä olento, joka mutusteli välinpitämättömän näköisenä jotakin, jonka papit olivat sille antaneet. Vain papit tiesivät, mistä olento oli yhtäkkiä siihen ilmestynyt, mutta Yalden tiesi, että se oli Orn.
Empien Jalden kertoi onnettoman tarinansa ja pyysi neuvoa, muistaen koristella lauseitaan hienovaraisen imartelevilla ilmauksilla. Sitten hän odotti pelokkaana orakkelin vastausta. Syötyään lopulta makupalansa, Orn suuntasi kolme pientä punertavaa silmäänsä Jaldeniin ja lausui julisten. Kumae ere jotuol lehehtege. Vastauksensa annettuaan se katosi vaaleanpunaiseen savupilveen, joka näytti tulevan verhon takaa, missä papit seurasivat toimitusta. Sitten papit astuivat esiin piilostaan ja lausuivat Jaldenille. Olet viihdyttänyt jumaluutta tarkalla selostuksella surkeasta asiaintilasta, joten meillä on kunnia saada tulkita sen ohjeet. Kuulemasi aforismi on käännettynä yhtä mystinen ilmaus. Mene sinne, missä kohtalosi on. Eli tulkittuna, sinun on surmattava hirviövelho Anathas ja täytettävä valtion kassakirstu sen satumaisella aarteella. Ja niine hyvineen Jalden passitettiin ulos temppelistä. Olisi totuuden vääristelyä väittää häntä pelottomaksi urhoksi, sillä rehellisyyden nimissä Anathas hirvitti häntä, kuten kaikkia Ullathian ja sitä ympäröivän maan asukkaita. Edes ne, jotka epäilevät hirviön olemassaoloa, eivät olisi tohtineet asettua asumaan sen kotona pidetyn kolmen tuulen luolan läheisyyteen. Ajatuksessa oli kuitenkin oma romanttinen puolensa, ja Jalden oli nuori ja harkitsematon. Hän tiesi esimerkiksi, että hyvällä onnella hänelle saattaisi avautua mahdollisuus pelastaa joku pulaan joutunut neito, sillä hirviö oli kuulu yllättävän eroottisista mieltymyksistään. Anathasin ulkonäöstä ei ollut mitään varmuutta, sillä siitä liikkui hyvinkin ristiriitaisia kertomuksia. Monet vannoivat, että se oli nähty etäältä, jättiläismäisen mustan varjon hahmossa, joka oli ihmissilmille erityisen vastenmielinen, kun taas toisten mielestä se oli kasa hyllyvää, valuvaa ainetta, joka toi mieleen mätänevän lihan. Vielä oli niitä, jotka väittivät nähneensä sen hirviömäisenä hyönteisenä, jolla oli uskomaton määrä ulokkeita ruumiissaan. Eräästä seikasta kaikki olivat kuitenkin yhtä mieltä, nimittäin siitä, ettei kenenkään ollut viisasta hankkiutua tekemisiin Anathasin kanssa. Kun Jalden oli suorittanut asiaan kuuluvat palvontamenot jumaltensa ja heidän sanansaattajansa Ornin kunniaksi, hän läksi matkaan kohti kolmen tuulen luolaa. Hänen päällimmäisen tuntemuksensa olivat syvään juurtunut patriottinen velvollisuuden tunto ja jännittävä ennakkoaavistus tulevista seikkailuista ja mysteereistä. Hän oli tehnyt kaikki järjen sanelemat valmistelut, ja muuan hyvämainen velho oli varustanut hänet eräillä tarvikekaluilla. Niiden joukossa oli esimerkiksi taikakalu, jonka ansiosta hän ei tuntisi lainkaan janoa tai nälkää, eikä näin ollen tarvinnut mukaansa muonavaroja. Niin ikään hän oli saanut kiiltävän viitan, jonka avulla voisi suojautua kallioisen reitin varrella esiintyvän mineraalin haitalliselta säteilyltä. Muita vaaroja olisivat räikeän kirjavat äyriäisolennot sekä houkuttelevan tuoksuiset, mutta kuolemanvaaralliset usvat, jotka nousivat aika ajoin, kunnes hajosivat auringon lämmössä, ja niitäkin vastaan hän oli saanut tarvikekaluja suojaksi ja varoitukseksi. Näin varustautuneena Jaldenin matka taittui välikohtauksitta, kunnes hän saapui valkoisen madon pesälle. Siellä hänen oli olosuhteiden pakosta pysähdyttävä tekemään valmisteluja loppumatkaa varten. Kärsivällisesti uurastaen
hän onnistui vangitsemaan pienen, värittömän madon ja maalasi sen ympärille vihreällä maalilla eriskummallisen merkin. Kuten oli ennustettu, tuo matojen herra, nimeltään Saral, lupasi hänelle vastapalveluksia, jos saisi vapautensa takaisin. Silloin Jalden päästi sen vapaaksi, ja se ryömi tiehensä annettuaan hänelle kulkuohjeet loppumatkaa varten. Kolkko ja hedelmätön maa, jonka poikki Jalden seuraavaksi taivalsi, oli täysin autio. Eivät edes sitkeimmät eläimet viihtyneet tasangon takana, joka vielä erotti Jaldenin määrän päästään. Kaukana punertavassa udussa kohsivat vuoret, joiden keskellä Anathas asui. Vaikka seutu oli autiota, hirviö ei suinkaan asustanut yksin, sillä sen seurana oli kummallisia lemmikkejä. Osa niistä oli vanhojen tarujen hirviöitä, osa sen itsensä taikavoimillaan luomia. Kerrottiin, että Anathas oli kätkenyt luolansa sisimpään suunnattoman aarteen, joka koostui jalokivistä, kullasta ja muista kalleuksista. Miksi niin väkevä ihmeiden tekijä haaskaisi aikaansa helyihin tai rakastaisi rahojen laskemista, sitä ei kukaan tiennyt, mutta monissa tarinoissa toistettiin samaa. Lukuisat Jaldenia, voimakastahtoisemmat ja ovelammat miehet olivat kuolleet mielikuvituksellisilla tavoilla etsiessään hirviön aarretta, ja heidän luunsa oli aseteltu luolan sisäänkäynnin eteen varoitusmerkiksi muille. Kun Jalden vihdoin sai näkyvinsä tuulten luolan auringossa kimmeltävien kallioiden keskellä, hän tiesi, etteivät tarinat Anathasin luolan syrjäisestä sijainnista olleet liioittelua. Suu aukko oli huolellisesti piilotettu, ja paikan yllä lepäsi synkkä äänettömyys. Asukkaista ei näkynyt mitään merkkejä, lukuun ottamatta luolan edustan luurankoasetelmaa. Jalden astui vavisten eteenpäin, käsi puristaen Ornin pappien siunaaman miekan kahvaa. Saapuessaan luolan eteen hän ei epäröinyt, sillä oli ilmeistä, ettei hirviö ollut paikalla. Jalden totesi hetken, mitä otollisemmaksi, joten hän astui muitta mutkitta luolaan. Sisällä oli äärimmäisen ahdasta ja likaista, mutta katossa tuikki pieniä, värikkäitä valoja, joiden alkuperästä ei saanut selvyyttä. Perällä näkyi toinen suuaukko, joko luonnollinen tai keinotekoinen, ja tähän mustaan matalaan aukkoon Jalden ryömi sisään nelinkontin. Ennen pitkää tunnelin päästä erottui himmeä sininen hohde, ja sitten etsijä putkahti avarampaan onkaloon. Hän suoristautui, katseli ympärilleen ja totesi saapuneensa edelliseen saliin verrattuna täysin erilaiseen tilaan. Tämä luola oli korkea ja holvikattoinen, kuin yliluonnollisten voimien muovaama, ja sen täytti himmeä sinisen ja hopean hohtoinen valo. Jalden tuumi, että Anathas totisesti asui mukavasti, sillä onkalo oli hienompi kuin yksikään Zethin palatsin tai jopa Ornin temppelin huone, ja jälkimmäinen oli sentään pyörryttävän ylellinen ja kaunis. Jalden tuijotti ympärilleen suu ammollaan, mutta ei kauan, sillä hän halusi ennen kaikkea löytää etsimänsä ja poistua ennen kuin Anathas palaisi retkiltään. Hänellä ei ollut mitään halua kohdata pelottavien tarinoiden hirviövelhoa. Niinpä Jalden poistui tästä toisestakin onkalosta löytämänsä kapean kulkuväylän kautta ja seurasi petollisesti mutkittelevaa pimeää tunnelia syvälle peruskallion uumeniin. Hän uskoi, että tätä reittiä seuraamalla hän löytäisi viimeisen, kolmannen luolan, jossa hänen etsimänsä sijaitsi. Vähitellen hän alkoi erottaa
edessäpäin oudon valon hohteen, kunnes seinät varoittamatta pakenivat ympäriltä, ja edessä avautui valtava onkalo, jonka lattiaa peittivät kauttaaltaan hehkuvat hiilet, ja jossa lenteli edestakaisin rääkkyviä, lohikäärmeen kaltaisia lintuja. Tulisella lattialla vilisti vihreitä, hirviömäisiä salamantereita, jotka tarkkailivat tulijaa uhkaavan odottavasti. Ja salin toisessa päässä nousivat portaat metalliselle, jalokivin upotetulle korokkeelle, jolle oli pinottu kasapäin kalleuksia. Siinä oli vihdoin hirviön aarre. Nähdessään tuon saavuttamattoman aarteen, Jalden joutui lähes ylitse pääsemättömän kiihkon valtaan ja etsi turhautuneena tulimeren keskeltä kulkureittiä. Se ei ollut helppoa, sillä koko salissa oli vain yksi matala kohouma, jota pitkin tavallinen kuolevainen pystyisi kävelemään, ja sekin päättyi lähellä suuaukkoa. Epätoivo oli kuitenkin liian suuri, ja lopulta Jalden päätti riskeerata kaiken ja yrittää kulkea pitkin tulisia hiiliä, parempi kuolla kaikkeensa yrittäneenä kuin palata tyhjin käsin. Hän puri hammasta yhteen ja astui kohti hehkuvaa merta piittaamatta siitä, miten hänen kävisi. Hän joutui kuitenkin kokemaan yllätyksen, joka vihlaisi melkein yhtä rajusti kuin tuli, sillä kun hän astui eteenpäin, lattia jakautui hänen edessään muodostaen turvallisen, viileäpohjaisen polun, joka vei suoraan kultaiselle korokkeelle. Humaltuneena, piittaamatta siitä, mitä saattoi piillä näin suosiollisen taian takana, Jalden veti miekkansa esiin ja astui rohkeasti lattiasta nousevien liekkiseinämien välistä. Kuumuus ei satuttanut häntä lainkaan, ja lohikäärmepäiset oliot vetäytyivät sähisten kauemmas yrittämättäkään kajota häneen. Aarre oli jo miltei käsien ulottuvilla, ja Jalden kuvitteli, miten hän palaisi Zethiin satumaiset rikkaudet mukanaan, ja kansa palvoisi häntä sankarina. Riemuissaan hän ei pysähtynyt ihmettelemään, miksi Anathas vartioi kalleuksia niin huonosti, eikä tulisen lattian sopivasti sattunut jakautuminen kummastuttanut häntä ollenkaan. Edes korokkeen takaa näkyviin tullut suuri kaariaukko, jota, ei ihme kumma, ollut erottunut salin toiselta puolelta, ei herättänyt hänen epäluuloaan. Vasta kun hän oli kiivennyt leveät portaat ja kahlasi nilkkoja myöten kultareliikeissä ja upeasti hohtavissa jalokivissä, jotka olivat peräisin vieraista maailmoista ja vierailta aikakausilta ja louhittu tuntemattomista kaivoksista, tuntemattomia tarkoitusperiä varten, hän alkoi aavistella, ettei kaikki ollut kohdallaan. Silloin hän kuitenkin näki, että kuin ihmeen kautta avautunut kulkureitti tulilattian poikki oli jo sulkeutumassa, ja hän jäi satimeen korokkeelle himoitsemansa aarteen kanssa. Ja kun reitti oli kokonaan sulkeutunut ja hän etsi turhaan katseellaan pakotietä, hän näki kauhukseen muodottoman hyytelmäisen varjon, joka kohosi jättiläismäisenä ja löyhkäävänä kaariaukossa korokkeen takana. Hänen ei sallittu pyörtyä, vaan hän joutui voimattomana toteamaan, että varjo oli hirvittävämpi kuin missään tarinoissa, ja sen 7 kiiluvaa silmää tarkkailivat häntä tyynen huvittuneena. Sitten hirviöolento Anathas vyöryi esiin kaariaukosta koko nekromantisessa kauheudessaan ja huvitteli hetken härnäämällä pientä pelästynyttä urhoa, kunnes antoi kuolaavien ja hyvin nälkäisten salamantereidensa hitaasti kavuta ylös korokkeelle. Sen pituinen se.